Nyt puhutaan ulosotosta. Tiedä oikeutesi. Oppaita kiperiin tilanteisiin. Tervetuloa kuuntelemaan Nyt puhutaan ulosotosta -äänisarjaa. Tämä on 19. jakso. Tässä jaksossa käsittelemme erikoistilanteita. Puhutaan työnhausta ja luottotiedoista, akordista eli vapaaehtoisesta velkasovinnosta sekä yrityksen perustamisesta ulosoton aikana. Ulosotto ja työnhaku. Moni ulosotossa oleva miettii, vaikuttaako ulosotto työnhakuun? Voiko työnantaja tarkistaa luottotietoni? Vastaus on, kyllä voi, mutta vain tietyissä tilanteissa. Työnantaja saa tarkistaa työnhakijan luottotiedot vain, jos tehtävä täyttää tietyt ehdot. Luottotietolain mukaan luottotiedot saa tarkistaa, jos tehtävä sisältää merkittävää taloudellista vastuuta tai päätösvaltaa. Edellyttää itsenäistä työskentelyä työnantajan tiloissa ilman valvontaa. Liittyy rahan, arvopapereiden tai arvoesineiden käsittelyyn. Edellyttää pääsyä työnantajan tai asiakkaiden luottamuksellisiin tietoihin. Käytännössä tämä tarkoittaa esimerkiksi talouspäällikköä, kassatyöntekijää, siivoojaa, joka työskentelee yksin tai IT-ylläpitäjää. Tavalliseen toimistotyöhön, myyntitehtäviin tai tuotantotyöhön luottotietoja ei saa tarkistaa. Voiko ulosottolaitoksesta saada tietoja? Tämä on tärkeä tieto, kyllä voi. Ulosottorekisteristä voi tilata todistuksen, josta käy ilmi henkilön ulosottotiedot. Kuka tahansa voi tilata todistuksen, jos hänellä on henkilön henkilötunnus. Todistus maksaa 6 € sähköisesti tai 12 € asiakaspalvelusta. Todistukseen merkitään 2 viimeisen vuoden ulosottotiedot, velkojan ja velallisen nimi, ulosottoasiat, saatavien määrät ja estetodistukset. Mutta, tässä tulee tärkeä mutta, todistuksen pyytäjän tiedot tallennetaan. Ja sinulla on oikeus saada tietää, kenelle sinusta on annettu todistus viimeisen 6 kuukauden aikana. Eli työnantaja voi tilata todistuksen, mutta sinä saat tietää siitä jälkikäteen. Käytännössä useimmat työnantajat eivät tilaa ulosottorekisteritodistusta. He käyttävät luottotietoja, joista näkyy maksuhäiriömerkintä, mutta ei suoraan ulosottoa. Muista, sinun ei tarvitse kertoa ulosotosta työhaastattelussa. Se on yksityisasia. Käytännön vinkki työnhakuun. Entä jos haastattelussa kysytään suoraan, onko sinulla taustat kunnossa, maksuhäiriömerkintöjä tai ulosotossa saatavia? Yleensä työnantaja ei saa kysyä suoraan maksuhäiriömerkinnöistä tai ulosottoasioista, ellei työnkuva ole sellainen, jossa asia on merkityksellinen. Nämä ovat yksityisasioita, samalla tavalla kuin uskonto, poliittinen kanta tai seksuaalinen suuntautuminen. Toki nämä kysymykset voivat tulla esille harmittomasti rupattelun aikana. No, onko perhe jo kasassa? Lapsia maailmalla? Luottotiedot kunnossa? Epämiellyttävän tilanteen edessä sinulla on useita vaihtoehtoja. Ensimmäinen vaihtoehto. Voit sanoa kohteliaasti, että et koe asian olevan relevantti työnhakuun liittyen. Toinen vaihtoehto. Voit sanoa, että olet ymmärtänyt, että äärimmäisen yksityiset asiat eivät ole sallittuja työhaastattelussa ja pyytää muotoilemaan kysymyksen uudelleen. Kolmas vaihtoehto. Voit ohittaa kysymyksen ja jatkaa työhön liittyvillä aiheilla. Neljäs vaihtoehto. Voit olla rehellinen ja kertoa tilanteestasi. Esimerkiksi, kyllä, minulla on ollut taloudellisia vaikeuksia, mutta tilanne on hallinnassa ja hoidossa. Älä selittele liikaa. Maksuhäiriö ei automaattisesti estä työnsaantia, se riippuu tehtävästä ja työnantajasta. Akordi vapaaehtoinen velkasovinto. Akordi tarkoittaa vapaaehtoista sopimusta velkojan kanssa, jossa velkaa leikataan. Toisin kuin velkajärjestelyssä, akordi ei vaadi tuomioistuimen päätöstä. Miten akordi toimii? Otat yhteyttä velkojaan ja ehdotat,
että maksat osan velasta kertasuorituksena ja loput annetaan anteeksi. Esimerkiksi, sinulla on 5 000 euron velka, tarjoat 2 000 euroa ja pyydät anteeksiantoa lopuille. Velkojan ei ole pakko suostua. Tämä on tärkeää ymmärtää. Velkojalla ei ole mitään velvollisuutta suostua akordiin. Hän voi vaatia koko summan. Erityisesti perintätoimistot suostuvat akordiin harvoin. Miksi? Koska perintä on heidän bisnestään. He tienaavat perimällä velkoja kokonaan, ei sopimalla pienemmästä summasta. Alkuperäinen velkoja, kuten pankki tai kauppa, saattaa suostua helpommin, erityisesti jos velka on vanha ja perintä ei ole tuottanut tulosta. Milloin akordi kannattaa? Akordi kannattaa, jos sinulla on käytettävissä kertasumma, esimerkiksi perintö, veronpalautus tai säästöjä. Velkoja on halukas neuvottelemaan. Haluat päästä eroon yksittäisestä velasta nopeasti. Hyvä strategia on käyttää vapaakuukaudet säästämiseen. Kun saat vapaakuukausia, laita raha sivuun. Kun sinulla on tarpeeksi, ota yhteyttä pienimpiin velkojiin ja ehdota akordisopimusta. Tiivistä velkojien määrää. Akordin suurin hyöty on velkojien määrän vähentäminen. Jos sinulla on 10 velkojaa, jokainen peritään erikseen. Se hidastaa velkojen lyhentymistä. Jos saat sovittua akordin muutaman pienemmän velkojan kanssa, jäljelle jäävät velat hoituvat nopeammin. Ulosmittaus keskittyy harvempiin velkoihin. Käytännön esimerkki. Matilla on 8 velkojaa, yhteensä 20 000 euroa. 2 pienintä velkaa ovat yhteensä 2 000 euroa. Matti säästää vapaakuukausien aikana 1 500 euroa ja ehdottaa näille 2 velkojalle akordisopimusta. Toinen suostuu, toinen ei. Matti maksaa 1 velan pois akordilla ja keskittyy jäljellä oleviin 7 velkojaan. Yrityksen perustaminen ulosotossa. Voiko ulosotossa oleva perustaa yrityksen? Kyllä voi. Ulosotto ei estä yrityksen perustamista. Mutta käytännön haasteet ovat todellisia. Näkyykö ulosotto yrityksen luottotiedoissa? Uusi yritys on erillinen oikeushenkilö. Yrityksen luottotiedoissa ei suoraan näy perustajan henkilökohtainen ulosotto. Mutta, kun yhtiöstä tehdään laajempi luottotietoselvitys, vastuuhenkilöiden taustat tulevat aina esille. Jos sinulla on maksuhäiriömerkintä, se näkyy selvityksessä. Käytännössä kuitenkin pienemmissä ostoissa toimittaja saattaa tyytyä vain yhtiön luottotietoihin. Tällöin henkilökohtaiset vaikeutesi eivät tule esille. Mitä suurempi luotto, sitä todennäköisemmin vastuuhenkilötkin tarkistetaan. Toiminimi vai osakeyhtiö? Yritysmuodon valinta on erityisen tärkeä ulosotossa olevalle. Toiminimi, olet henkilökohtaisesti vastuussa yrityksen veloista. Ulosotto voi ulosmitata yrityksen tulot suoraan. Toisaalta ulosotto voi myös ulosmitata henkilökohtaisista veloistasi yrityksen tililtä. Osakeyhtiö, yhtiö on erillinen oikeushenkilö. Henkilökohtaiset velkasi eivät ole yhtiön velkoja. Mutta muista, verovelat seuraavat vastuuhenkilöitä, kuten aiemmassa jaksossa kerroimme. Ulosotossa olevalle osakeyhtiö on yleensä turvallisempi vaihtoehto, kunhan muistat hoitaa verot ajallaan. Käytännön esimerkki. Liisa on ulosotossa ja haluaa perustaa siivousyrityksen. Hän valitsee osakeyhtiön, koska ei halua henkilökohtaisten velkojensa sekoittuvan yritystoimintaan. Liisan osakeyhtiön luottotiedot ovat puhtaat, koska yhtiö on uusi. Asiakkaat eivät tarkista Liisan henkilökohtaisia luottotietoja, he palkkaavat siivoojan työn laadun perusteella. Kun Liisa tilaa siivoustarvikkeita pieneltä tukkurilta, toimittaja tyytyy yhtiön luottotietoihin ja myöntää pienen luoton. Liisan henkilökohtaiset vaikeudet eivät tule esille. Mutta kun Liisa hakee suurempaa luottoa siivouskoneen hankintaan, toimittaja tekee laajemman selvityksen. Vastuuhenkilön maksuhäiriömerkintä näkyy ja luottoa ei myönnetä. Liisa joutuu maksamaan koneen käteisellä tai osamaksulla. Liisa voi myös kääntää tilanteen edukseen. Hän tarkistaa omien asiakkaidensa luottotiedot ja päättää, kenelle myöntää laskutusta ja keneltä vaatii ennakkomaksua. Näin hän suojaa oman kassavirtansa.
Kertauksena tämän jakson pääkohdat. Työnantaja saa tarkistaa luottotiedot vain tietyissä tehtävissä. Ulosottorekisteristä voi tilata todistuksen, mutta pyytäjän tiedot tallennetaan ja sinä saat tietää siitä. Akordi on vapaaehtoinen velkasovinto, mutta velkojalla ei ole pakkoa suostua. Perintätoimistot suostuvat harvoin. Vapaakuukausien säästäminen ja velkojien määrän tiivistäminen akordilla nopeuttaa velkojen hoitumista. Ulosotossa oleva voi perustaa yrityksen. Osakeyhtiö on turvallisempi kuin toiminimi. Pienissä ostoissa riittävät usein yhtiön luottotiedot. Suuremmissa luotoissa vastuuhenkilöt tarkistetaan. Uusia jaksoja julkaistaan joka torstai. Tilaa kanava ja paina kelloa, niin saat ilmoituksen heti kun uusi jakso ilmestyy. Seuraavassa jaksossa jatkamme erikoistilanteilla. Pääseekö veloista eroon muuttamalla ulkomaille? Entä jos et maksa sakkoja, milloin sakko muuttuu vankeudeksi? Ja lopuksi pääomatulot, miten ulosotto kohtelee osinkoja, vuokratuloja, myyntivoittoja ja kryptovaluuttoja. Käy myös maksukieltolaskuri.fi-sivustolla. Sieltä löydät laskurit ja kattavat oppaat ulosoton eri tilanteisiin. Kiitos kun kuuntelit. Tsekkaa aiheesta lisää osoitteessa maksukieltolaskuri.fi.